Joo, tässä taas. Tässä on otsikko siitä, miten ulkonäköpaineet on yleisiä myös 60-vuotiaiden suomalaisten parissa. Eli no, mikä yllätys sinänsä, kun entiset nuoret tulee vanhoiksi, niin no, elämä on vähän muuttunut sitten tässä vaiheessa. Että tutkija sanoi, että ihmiset eivät tunnista, mitä tavallinen vanheneva ihminen näyttää, että yli 60-vuotiaat häpeävät ryppyjä, hiustenlähtöä ja kaljamahaa sitten sinänsä, että tämä on tietysti iskee ihmisiä kovaa. No, ottaa huomioon nykyisen yhteiskuntamallin sinänsä ja kulttuuri sinänsä, että nuoruutta ja muuta ihannoida. Ja sitten kun on tullut ne tietokonefiltterit ja muita vastaava, odota kun se sukupolve käy vanhaksi, joka on niinku täysin niinku filtteroinut itsensä, että eikö siitä tule sitten melkoinen ongelma? Nytkin on jo merkittäviä sinänsä, että miten ikääntyvien miehiin varsinkin, kun epävarmuutta aiheuttaa kaljuuntuminen ja kaljamaha sinänsä kai tässä vaiheessa. No, jotkut sanoo, että kaljuuntuminen ja miehillä ja rypyt naisilla on siinä, että hei, ehkä sun kannattaisi oikeasti löytää kumppania ja muita vastaavaa, kun ulkonäkö menee sinänsä ja niin päin pois. Tämäkin oli yksi näkemys siinä. Mutta mä jään miettimään siinä, että jos ulkonäöstä ollaan niin hemmetin huolissaan, niin no, miksei sitten tehdä sille esimerkiksi lihavuudelle jotain? Se on aikamoinen ongelma Suomessa sinänsä. Suomessa pohditaan, että kenelle hoitokustannukset ja lääkkeillä koitettaisiin tehdä sitä sinänsä. Tosin liikuntakin auttaa sinänsä, että liikuntasuositusten noudattaminen toisi taloudellisia hyötyjä kaikille sinänsä. Ja ottaa huomioon, että meillä on eläkepommi, joka on ihan käsittämätön sinänsä. Meillä ei ole työntekijöitä huolehtimaan niistä hoitoon menevistä ihmisistä, jotka vanheneen teidän kannattaisi yrittää pitää kunnosta ne huolta viimeiseen asti oikeasti tässä vaiheessa. Mutta tämä some, mikä ruokkii ulkonäköpaineita ja muita vastaavaa, niin no, mitä odotitte? Tämä on nykykulttuuria sinänsä. No, koko ajan ihannoidaan sitä ja koitetaan venyttää sitä ulkonäköä ja muita viimeiseen asti. Kuinka paljon niin kuin esimerkiksi naisilla, no miehilläkin on hoitotuotteita ynnä muita vastaavaa, että koetetaan, että ulkonäkö säilyy. Puhumattakaan, niin kuin mä sanoin, niistä tietokoneen niin kuin filtereistä, jotka muokkaa ulkonäköä ihan reaaliaikaisesti. Tai kuvien muodostamisesta ja muista, mitä on ollut. Joo, että se tulee tuntumaan merkittävästi sinne. Mutta silti se ei tunnu niin kuin ihmisiä terveellisemmän samaa elämää kovin helposti, niin kuin oikeasti sanoin, lihavuushan on kasvanut Suomesta merkittävästi. Eli jotain tapahtuu siinä on tekeillä tässä vaiheessa. Mutta tämä on kai normaali tilanne. Kun ihmiset oli ulkonäkökeskeisiä ja muita nuorempana ja ei ole muuttunut ja kasvanut tai nähnyt, että hei, me oikeasti vanhetaan ja muita tapahtuu, että jotain pitäisi kai yrittää kuntoa ja muuta ylläpitää sinänsä, jos ei ole niin tehnyt, joka on nykymaailmassa aika haastavaa kai tässä vaiheessa joltakin se ei onnistu, jos elämänhallinta on hukassa tai muita vastaavaa. Niin kuin tässäkin mainitaan, että hei, eikö tämä lihavuus kertoo elämänkontrollin puutteesta? Joo, no kyllä se kertoo ainakin jostain, että sulla ei ruokavalio ainakaan kunnossa sinänsä ja liikuntakin on vähäistä ynnä muita vastaavaa. Eli jotain, tietysti kuinka paljon tästä on biologiaa ja muita, että pystyykö sitä vastaan taistelemaan. Tästähän käydään hemmetinmoista väittelyä. Mutta some on nyt tullut täällä, kun ihmiset on somessa entistä enemmän ja käy vanhemmiksi ja muita vastaavaa, niin totta kai ne tuo sen mukanaan sen tilanteen, että hei, me ollaan vanhentaa ja sitten ihmetellään, että mitä tapahtuu. Etupäässä niin kuin sanoin, että koittakaa huolehtia kunnostaan ne sinänsä. Eikö se ole niin kuin sinänsä, joka pitää ulkonäköä ja muuta pystyssä sinänsä? Ai niin, on helpompi vaan maksaa jostain aineista tai muista vastaavaa. Katso vaikka kauneustuotteita, varsinkin naisilla sinänsä. Eikä se Pearl Davis on oikeassa siinä, että huomio on naisten valuutta sinänsä tässä vaiheessa, että sitä ne haluaa entistä enemmän ja yrittää pitää epätoivoisesti kiinni siinä. Mutta niin kuin sanoin, ulkonäköpaineet on melkoisia, mutta ei ne silti vaikuta siihen, että lihavuutta ja kuntoa koettaisiin ylläpitää ja lihavuutta hoitaa pois sinänsä. No, katsotaan nyt, mihin tämä tulee päättymään hyvin ikävästi tässä vaiheessa. Meillä on vaan enemmän no, ihmisiä, jotka on entistä huonokuntoisempia ja huolistaa ulkonäöstä, mutta ne ei tee sen mitä sen puolesta, ellei se tarkoita jotain jonkun aineen ostamista. Joo, saa nähdä, minkälainen sotku tästäkin tulee. Hyvin paha kylläkin. Tässä kaikki. Jatkoja.